poisilla kuvaa. Ja sitten on. Joo, minne olit menossa? Minne? Oliko mamma? Oliko mamma? Sängyllekö kipeä? Tai juoppa? Älä tule alas sieltä. Älä. Sano isille jotain. Sano. Hempitippöö. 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 Tuleeko kakka? Tuleeko kakka? Vai tuliko vain röyhtäys? Joo, tuleeko röyhtäys vai tuleeko? Nyt sano isille jotain. No justiinsa joo. Aivan noin niin. Mammapulla. Onko mammapulla? Sano äiti jotain. Terve. Äiti oli siellä. Otti rennosti. Kuvakin pitkältä. Joo. Käsi väsyy. No mitä? Otti touhotat. Otti ukko touhottaa. Tää. Kastuuko sukat? Kastuuko sukat? Kastuuko? Älä tule alas siitä. Tule pipi. No ei toi nyt oo sit kivaa läträä sille. Vai onko? Toi siivoo jälkiä. Toivottavasti on pitkää tää kuvaa tätä oikeesti. Puoli tuntia. Niin se kuvaa sua. Sanoi sille, että pööö. Sanoi sille, että pööö. Meneekö piiloon? Kuka meni piiloon? Ui! Varovasti. Oho, ei nyt tarvitse. No niin, nyt käy huonosti. Ei tolle. Ei. Joo, sukka. Kenen sukka? Hikisukka. Hikisukka. Näkyy paremmin kuvaa, kun sä oot siellä valossa. Mikä näin isille? Otatko se isille? Kiitos. Hikisukka. Ota vähän. Varovasti. No niin. No tule alas sieltä, älä. Oo, hyvä. Hyvä. Tapu, tapu, tapu. Hyvä. Miten voit taputtaa?